tykkäät sentään. Hyvää iltaa, Huuli Herppestä. Hyvää iltaa, Ansa. Hei, kuule, ton sun viime viikkoisen hahmotallen tosioesityksen jälkeen meillä on tullut älytön määrä palautetta ja... Ai jaha. Voi Roope, minähän rakastan niitä ihania pieniä työpäiväni pelastajia. Sun oppilaita. Marsun. Ja, no niin. Jos minä jotain osaan, niin... Sä et osaa. Penkille, kun sinä saat käydä koko peruskoulun alusta loppuun asti minuutissa. Aika alkaa! Nyt! Ah, no niin, okei. Okay. No niin, Roope, aloitetaan matematiikasta. Mikäs tämä numero olikaan? Se on Ansa. No, olisi pitänyt arvata, että... Minulle taas hyvänä muistisääntönä toimii se, että aina kun ajattelen nollaa, niin... Ajattelen sinua! Siellä on ihminen! Sitten suomen kieltä, jonka tärkein sisältö on kalapuikkoja. Kirjoita vihkoon, kalapuikkoja saa ottaa ainoastaan 2! Perse. Minulle hyvänä muistisääntönä toimii aina Roope on homos marsun. Roope oli homos marsun. Ja Roope tulee aina olemaan homos marsun. Suomen kielessähän ei oo futua. Voi Roope, enhän minä sinusta puhu. Roope on erittäin yleinen nimi. No joo, Roope on kyllä yleinen nimi. No totta kai on. Älä koskaan anna kenenkään väittää, että Roope on erittäin yleinen nimi. Ja sitten biologiaa. Ihmisen evoluutio alkaa apinasta, sitten tulevat epäonnistunut ihminen. Sitten mennään musiikin pariin. Tämähän on sinun vahvuutesi. Joo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sitten mennään liikunnuksi. Roope, sinä taidat olla huono häviäjä. Tai no, sinä olet huono. Tässä tuli jo nälkä. Mennäänkö syömään hieman kalapuikkoja? Oh, totta kai, mä otan vaikka 3 tästä. Kaikkihan Roope tietävät, että kalapuikkoja saa ottaa ainoastaan 0. Noin, se maksaisit 300 €. Noin, liian homos tarvitsee silmälasit. Mitä? Tarvitsee silmälasit. Mitä? Tarvitsee silmälasit. Housut pois! Mä en todellakaan ota housuja pois. No et tietenkään. Älä koskaan anna kenenkään väittää, että siellä olisi ollut mitään. Ja on aina tapana antaa ansioituneille oppilaille kalapuikkoja, koska sinä olet minun ainoa oppilaani, niin... Muista mennä uimaan. Mikä se on? Opettaja puhuu. Ja nyt voi traumatisoitua. Kiitos.